oikein lämpimästi tervetuloa näille Kalajoen kristillisen opiston etämiesten päiville. Te muutamat tänne paikan päälle ja te toivottavasti useammat sinne viestivälineiden toiseen päähän. Pätkiikö yhteys? Toivottavasti ei nyt, mutta tuo kysymys lienee ollut jokaisen mielessä viime vuoden miestenpäivien jälkeen. Pätkiikö yhteys? Kuuluuko? Oletko siellä? Kysymyksemme olemme usein osoittaneet kahteen suuntaan, ympärille ja ylös. Ajattelen, että yhteyttä on vähintään kolmenlaista muotoa. On fyysistä yhteyttä, on henkistä yhteyttä ja on hengellistä yhteyttä. Meillähän on käytössämme monenlaiset viestivälineet nykyään. Nämä etäseurat ovat yksi esimerkki niistä. On kuitenkin viimeisen vuoden aikana pistänyt toistuvasti merkille sen asian, että mikään ei voita kasvokkain tapahtuvaa fyysistä kohtaamista. Niin usein pelkkä viestivälineiden varassa tapahtuva yhteys ei anna henkisen yhteyden kokemusta. Toivon, että tämä koronajupakka toisi tämän asian merkityksen meille yhä kirkkaammin esille. Tämän kaiken eristyneisyyden keskellä on voinut nousta mieleen myös kysymys yhteydestä Jumalan kanssa. Toisaalta taas moni on kokenut tämän ajan ikään kuin lisäajaksi hengellisen yhteyden vaalimiseen. Toivon, että nämä etäseurat voisivat antaa meille yhteenkuuluvuuden tunnetta, henkistä ja hengellistä yhteyttä, vaikka tänä vuonna fyysisesti erillämme olemmekin. Olemme yhteydessä erilaisten laitteiden ja verkkojen kautta. Kuitenkin niin, että kaikki yhteydet sieltä kodeista tai missä tahansa tätä sitten kuuntelettekin, johtaa yhteen paikkaan. Olemme siis yhteydessä toinen toisimme yhden ainoan pisteen kautta. Itse ajattelen, että kun rukoilemme samaa Jumalaa, olemme myös yhdessä. Olemme kuin maailmanlaajuinen verkko. Keskellä Jumala, ympärillä miljoonapäinen joukko ihmisiä rukoilemassa yhtä aikaa. Jumalan kautta me olemme yhdessä toinen toistemme kautta. Olkoon tämä ajatus mielissämme, kun nyt hiljennymme yhteiseen alkurukoukseen. Pyhä Jumala, rakas taivaan Isä, pyydämme sinulta siunausta näille yhteisille etämiesten päiville. Anna meidän tuntea aivan todellisella tavalla, että me olemme yhtä toinen toistemme ja sinun Jumala kanssa. Siunaa sanotut sanat, siunaa lauletut laulut. Anna niiden tuoda meidän sydämiimme sen, mitä me kaipaamme ja sen, mitä me tarvitsemme. Anna meidän tuntea, että sinun lähelläsi on hyvä olla. Aamen. Tuossa alussa taisi jäädä oma nimi sanomatta, on tosiaan Niko Rantanen ja opiston rehtori ja tässä miesten päivän suunnittelutiimissä olen yhtenä jäsenenä saanut olla. Meillä on täällä paikalla myös Kauko ja Kaipuu, miesten päiviltä hyvin tuttu, voiko sanoa house band vai miksi teitä olisi hyvä nimittää, mutta Kauko ja Kaipuu on varmasti hyvä nimi. Ja Lindelän Teemo on nyt meillä esilaulajana Kauko ja Kaipuu -bändin kanssa. Ja aloitamme laulamalla matkalaulun 233, Mä kiitän Herraa, kun elää saa. Tämän matkalaulun jälkeen sitten näemme ensimmäisen tervehdysvideon. Me olemme pyytäneet muutamia tervehdysvideoita ympäri Suomea ja olemme niitä saaneet. Tuossa ensimmäisessä tervehdysvideossa meille tervehdyksen tuo veli Siljander täältä Kalajoelta. Ja velin tervehdysvideon jälkeen sitten saamme kuulla Teemu Lindelän puheenvuoron. Ja Teemun puheenvuoron jälkeen saamme kuulla Alpo Pennasen tervehdysvideon. Nyt siis matkalaulu 233 ja tervehdysvideot ja Teemu sitten, ole hyvä. Y-ka ja y-ka-ko. Kiitän Herraa, kun elää saan. Kiitän Herraa, kun elää saan. Kiitän Herraa, kun elää saan, ja elää hänen lapsenaan. Mä kiitän Herraa, kun laulaa saan, mä kiitän
kiitän Herraa, kun laulaa saan. Mä kiitän Herraa, kun laulaa saan ja elää hänen lapsenaan. Herraa, kun puhua saan. Mä kiitän Herraa, kun puhua saan. Mä kiitän Herraa, kun puhua saan ja elää hänen lapsenaan. Kiitän Herraa, kun rukoilla saan. Mä kiitän Herraa, kun rukoilla saan ja elää hänen lapsenaan. Tervehdysmiehet eri puolella Suomea. Olen Veli Siljander Kalajoelta, onnellinen eläkeläinen jo 10 vuoden ajan. Nuo 10 vuotta olen saanut viettää kunniallisessa joutilaisuudessa, niin kuin eräs veli sen asian ilmaisi. Varsinaisen elämäntyöni olen tehnyt Kalajoen kristillisen opiston rehtorina. Miesten päiviä on vietetty yhtäjaksoisesti vuodesta 1987 alkaen. Sitä ennen oli jo pidetty yhdet onnistuneet naisten päivät, ja niiden innoittamana aloitimme miesten päivien pidon. Miesten päivillä on aivan oma erikoinen tunnelmansa. Kun miehet yhdessä saavat jakaa kokemuksia tiestä ja matkasta, keskustelut jatkuvat saunalauteilla ja kämpissä yömyöhään saakka. Lähes kaikilta miesten päiviltä on tullut erinomaista palautetta. Muun muassa yhteisestä Jumalan palveluksesta Kalajoen kirkosta on kerrottu, kuinka mahtavaa on ollut kuunnella kerrankin miesten jykevää veisuuta. Kalajoella on ollut harmillinen tilanne korona-aikana. Kalajoen pääkirkko on ollut remontissa ja sen vuoksi täällä on järjestetty vain muutamia Jumalan palveluksia. Niinpä olemme käyneet ehtoollisella ja sanankuulossa läheisissä Raution ja Alavieskan kirkoissa. Eihän ehtoolliselle voi osallistua netin kautta. Me kaipaamme aina yhteyttä toisiin uskoviin. Mieltäni on puhutellut kaksi apostolien tekojen sanaa sen toisesta luvusta. Uskovat elivät keskinäisessä yhteydessä, mursivat leipää ja rukoilivat. Kodeissaan he yhdessä mursivat leipää ja aterioivat riemullisin mielin. Tuon apostolien tekojen toisen luvun alussa on myöskin toinen merkillinen sana. Kun Pyhä Henki vuodatettiin ja seurakunta syntyi, siinä sanottiin, että he kaikki olivat yhdessä koolla. Nyt korona-aikana yhteytemme on ollut hiukan vajaavaista, mutta me toivomme, että tämä korona-aika loppuu ja sitten saamme taas kohdata toisemme kasvoista kasvoihin, jos Herra suo. Ja jos näin käy, silloin pidetään miesten päivät riemujuhlan merkeissä. Korona-aikana olemme vaimoni kanssa kiertäneet luontopolkuja Kalajoella, Himangalla, Kannuksessa, Sievissä, Ylivieskassa, Alavieskassa, Oulaisissa, Haapajärvellä, aina Kokkolaa myöten. Mukana on ollut makkarat ja kahvit. Luonnon keskellä liikkuessamme
olemme saaneet virkistyä ja samalla ihmetellä Jumalan kädenjälkiä luonnossa. Olemme myös entistä enemmän pitäneet yhteyttä yksinäisiin vanhuksiin ja viime keväänä muun muassa kuukauden kahden ajan soitimme lähes joka päivä sisarellemme, joka on vammautunut Oulaisiin ja pidimme yhteisen hartaushetken. Rakkaat veljet, toivotan teille oikein runsasta Jumalan siunausta ja onnellista uutta vuotta 2021. Hyvää lauantaipäivää minunkin puolestani. Ihan niin kuin Niko sanoi äsken, niin varmasti tuo seurojen otsikko, pätkikö yhteys, on ollut hyvinkin ajankohtainen kysymys viimeisen vuoden ajan. Me on paljon jouduttu luopumaan perinteisistä yhteydenpitomenetelmistä, kun ei sitä kaikkein tärkeintä kohtaamista, eli kasvokkain kohtaamista, on voinut harrastaa, vaan on pitänyt opetella olemaan yhteyksissä etäyhteyksien avulla. Meillä kotona tämä on näyttäytynyt erityisesti sillä tavalla, että videopuhelut, varsinkin meidän 4-vuotiaan esikoisen toimesta, mummuloihin on tullut lähes jokapäiväiseksi aktiviteetiksi. Ja toki on oltu yhteyksissä myös sitten muihin sukulaisiin ja kavereihin eri tavalla kuin aiemmin. Onneksi ulkona on voitu kumminkin olla jollakin tavalla paremmin yhteyksissä ja nähdä sitten ihan konkreettisesti niitä kavereita. Se on ollut lapsiperheille hyvinkin tärkeä ja iso henkireikä, kyllä sen huomaa, jos joudutaan koko päivä olemaan sisällä. Tuossa syyskuulla meillä oli molemmat pojat 1,5 viikkoa kipeänä ja eihän ne voinut sieltä meidän asunnosta mihinkään poistua. Ja meillä oli siinä vaiheessa vielä semmoinen tilanne, että meillä oli semmoinen väliaikaisasunto, me remontoitiin omaa kotia ja meillä oli semmoinen pienehkö 2 jo 4 hengelle, niin kaikki propsit vaimolle. Minä olin töissä päivät ja vaimo sitten poikien kanssa kotona. 1,5 viikkoa ne oli siellä 45 neliössä sisällä. Mutta siitäkin selvittiin ja siinäkin isona apuna oli se, että yhteys ei pätkinyt ainakaan jatkuvasti, vaan sitä pystyttiin pitämään yllä näiden etäyhteyksien avulla. Mä oon luokanopettaja ja opetan tällä hetkellä 6-luokkaa. Ja meillä se kyllä näkyy, tämä koronatilanne myös. Varsinkin heti silloin maaliskuussa, kun siirryttiin etäopetukseen ihan muutaman päivän varoitusajalla. No, onneksi oli semmoinen tilanne, että meidän koululta pystyttiin lainaamaan tietokoneita niille, joilla ei ollut mahdollista semmoista käyttää kotona. Ja onneksi oma luokka oli harjoitellut Teamsin käyttöä jo aikaisemmin. Ja melkein kaikki löysi sinne etäoppitunneille aika vaivatta. Ja suurimmalla osalla homma toimi ihan hyvin. Voisi sanoa jopa, että olin positiivisesti yllättynyt siitä, että miten hyvin tuommoiset 11-12-vuotiaat pysty ottamaan vastuuta siitä omasta koulunkäynnistä, vaikka se opettaja ei ollut siinä ihan vieressä.
kuitenkin sitten oli myös niitä surullisia tapauksia, että he pääsivät ja onnistuivat jotenkin häviämään. He eivät olleet siellä etäyhteyden päässä oppitunnilla ja heiltä ei tullut moneen päivään ja osalta ei tullut jopa moneen viikkoon aluksi yhtään palautusta. Ei mitään merkkiä siitä, että olisi jotain tehty tai ei mitään merkkiä siitä, että onko kaikki kunnossa. No tämmöinen tietenkin aiheuttaa huolta opettajissa ja vaatii sen, että jotakin toimintoja pitää muuttaa, tehdä jonkinlaisia erityisjärjestelyjä. Otettiin suoraan puhelimella yhteyttä. Järjestettiin niin, että tämmöinen oppilas pystyi tulemaan koululle ja käytiin siellä sitten kahdestaan läpi niitä asioita. Varmistettiin, että siellä kotona varmasti on mahdollista tehdä niitä töitä. Ja sovittiin, että esimerkiksi, että erityisopettaja soittaa Teamsin kautta videopuhelun sille oppilaalle tiettyyn aikaan ja se laitettiin ihan lukujärjestykseen. Ja tällä tavalla saatiin sitten nämä hävinneet ja vähän kärryiltä pudonneet takas mukaan. Ja sitten osa näistä kavereista löysi myös niille yhteisille oppitunneille näiden erikoisjärjestelyjen jälkeen. Ja voin sanoa, että se oli kyllä suurimpia ilonaiheita kuin semmoinen eksyksissä ollut, ja joka ei ole ollut paikalla, niin ilmestyikin sinne oppitunnille tai palautti hyvin tehdyn kotitehtävän. No meille kerrotaan myös Raamatussa yhteydestä siitä, miten on hyvä olla yhteydessä Jumalaa, rukoilemaan häntä, anomaan häneltä erilaisia asioita, kiittämään häntä. Toisaalta meitä myös pyydetään Raamatussa olemaan toistemme tukena ja apuna. Eli ihan niin kuin Niko tuossa aloituspuheenvuorossa sanoi, tämä pätkiikö yhteys voidaan osoittaa sinne sivulle meidän lähimmäisille, kuuletko sinä minua? Tai sitten se voidaan osoittaa myös sinne ylöspäin, taivaan isälle. Johanneksen evankeliumin 17. luvussa Jeesus rukoilee jäähyväisrukouksen, jossa hän rukoilee Jumalalta, että me kristityt olisimme yhtä, niin kuin Jeesus ja Jumala ovat yhtä. Mä ajattelen, että tässäkin kohdassa, niin kuin Jeesuksella monesti muutenkin, niin on monta ajatusta ja näkökulmaa. Se, että me voitaisiin kristittynä olla tärkeistä asioista samaa mieltä, on tietysti yksi. Toisaalta taas se, että me tuetaan ja ymmärretään toisia, vaikka meillä olisi niitä erimielisyyksiäkin, olisi tärkeää. Ja minun mielestä Jeesus ja Jumala, taivaallinen Isä, on hyvä esimerkki siitä, miten ollaan täydellisesti yhteydessä ja yhtä. Jeesus luotti täällä ihmisenä ollessaan Jumalaan kaikessa, mitä teki. Ja vaikka oli esimerkiksi erämaassa sieluvihollisen houkutuksia, ja vaikka Jeesuksen oma mieli olisi jopa halunnut kieltäytyä ristin kuolemasta, niin silti yhteys Jumalaan sai jaksamaan ja
ja hoitamaan oman tehtävän loppuun asti. Ja mä ajattelen, että Jumala, taivaallinen Isä, toimii ihan samalla lailla meidän suhteen, kun hän toimi Jeesuksen suhteen siellä Getsemanen puutarhassa, kun Jeesus rukoili, että ota tämä malja minulta pois. Ei kuitenkaan minun tahtoni, vaan sinun tahtosi toteutukoon. Ja siinäkin Jeesus oli yhteydessä ja Jumala toi lohdun Jeesukselle ja voimia. Ja toisaalta nyt en halua nostaa opettajia jalustalle, enkä varsinaisesti verrata opettajia Jumalaan, mutta pikkusen samalla tavalla meidän taivaallinen Isä toimii, kun joku ei ole yhteydessä häneen, niin hän huolestuu meistä. Hän yrittää olla meihin yhteydessä. Ja tarvittaessa Jumala myös turvautuu erikoisratkaisuihin. Varmasti meidän kaikkien elämässä on joskus tuntunut siltä, että nyt tämä oli jotenkin ihan ihmeellinen tapahtuma, ihan yliluonnollinen tapahtuma. Tämän on pakko olla jonkunlaista Jumalan puuttumista meidän elämään. Ja toisin kuin meillä, niin Jumalalla ei hänen puoleltaan ole yhteysongelmia. Ja Jumala osaa käyttää niitä yhteydenpitolaitteita. Eli toisin sanoen, jos se yhteys pätkii, niin silloin meidän on varmasti hyvä katsoa peilin ja miettiä, että osaanko minä käyttää niitä yhteydenpitolaitteita ja olenko minä käyttänyt niitä yhteydenpitolaitteita. Jos minä puhun videopuhelua ja minulla on mikrofoni pois päältä, niin se, jolle minä puhun, ei kuule, mitä minä sanon. Tai jos minulla on kamera siitä puhelimesta pois päältä, niin silloin minua ei nähdä. No vaikea meidän on tietää, mitä Jumala haluaa meille sanoa, jos me ei avata Raamattua. Tai jos me ei hänen kanssaan olla yhteydessä itse. Ajattelen, että varmasti kaikkein paras on myös se, että me aikataulutetaan hetkiä päivästä, jolloin me ollaan Jumalan kanssa yhteydessä. Ja se yhteydessä olo auttaa meitä jaksamaan ja selviämään vaikeistakin ajoista. Siunasta kaikille ja oikein hyvää vuoden jatkoa. Rakkaat veljet, olen Alpo Pennanen Korpilahdelta. On joulukuun 22. päivä koronavuonna 2020. Ja 27.12. pitäisi alkaa rokotukset Suomessa. Ja rokotukset aletaan sillä tavalla, että hoitohenkilökunta saa ensimmäisenä ja sitten vanhuusjärjestyksessä. Tai sitten myös riskihenkilöt. Ja sitten 16.1. kun on nämä miesten päivät tässä tällä tavalla, niin käyköhän paha aavistukseni toteen, että koronatilanne on pahentunut aika paljon. Mutta toivottavasti näin ei ole käynyt. Mieleni nousee miesten päivistä. Te monet veljet, jotka olette olleet siellä päivillä mukana, niin olette tehneet niistä päivistä sellaisen hengellisen tankkausajan.
ne pari päivää on tosiaankin saanut tankata ravintoa ja voimaa, sitä taivaallista leipää teiltä monelta, niin sanoin kuin mukana olemalla. Ja nyt tähän loppuun tahdon teille lukea Jesaja 46 ja 4 jakeen sellaiseksi vahvistukseksi tästäkin hetkestä eteenpäin. Teidän vanhuuteenne asti minä olen sama. Hamaan harmaantumiseen saakka minä kannan. Niin, minä olen tehnyt ja vastakin minä nostan, minä kannan ja pelastan. Tällaista Herra lupaa meille ja varmaankin monet on kokeneet sen, että Herra on kantanut ja pelastanut monesta ahdingosta ja vaivasta ja kiusasta. Olkoon Herra teidän kanssamme nyt aina ja iänkaikkisesta iänkaikkiseen. Aamen. Oikein lämmin kiitos molemmille etätervehdyksen tuojille, Velille ja Alpolle ja tietenkin Teemulle myös täällä paikan päällä. Seuraavaksi saamme laulaa matkalaulun ja muutaman tervehdysvideon taas kuulla ja Pouken Mikan puheenvuoron. Ennen kuin lauletaan, niin haluan lyhyesti kertoa, että keitä meitä täällä paikan päällä on täällä suunnittelu- ja toteutusporukassa. Kun tuossa alussa mainitsinkin, että Kauko ja Kaipuu täällä meillä on, niin siinä paikan päällä on Sami Krank. Sami soittaa bassoa. Emeli Erkkilä on siellä pianon takana. Aki Päivinen soittaa viulua ja dobroa ja mandoliinia ja Timo Jutila kitaraa. Ja Kauko Erkkilä soittaa sitten kaikkia loppuja soittimia. Ja jotta tämän meidän bändin ääni saadaan hyvin kuulumaan sinne nettiin, niin siitä ja äänentoistosta meillä vastaa Salmu Jukka, niin kuin yleensäkin on miesten päivillä ollut, ja näistä videopuolen asioista ja lähetysasioista vastaa meidän opiston nuorisosihteeri Sami Siltanen. Tällä porukalla täällä tätä tekniikkaa ja musiikkia ollaan hoitelemassa. Nyt siis seuraavaksi lauletaan matkalaulu 137, kun Jeesus on omana mulla. Tuo matkalaulun jälkeen saamme kuulla Jouni Vuoletin tervehdysvideon. Ja tervehdysvideon jälkeen sitten pyydämme Mika Pouken tänne eteen käyttämään puheenvuoron. Ja Mikan jälkeen sitten kuulemme vielä Niilo Karjalaisen tervehdysvideon. Nyt siis matkalaulu 137. Jeesus on omana mulla, niin kirkastuu myrskyinen sää. Saan eteensä riemuiten tulla, kuin pääsyinen voi ylistää. Hän kuolosta nosti ja toi elämään, hän synnit pois pyyhki sydän verellään. Hän Jeesus, oi Jeesus, hän Jeesus, oi Jeesus, nyt laumansa keskellä käy. Kun kiusoja on kaikkialla, niin Jeesus on turvanani. Kun jaksa en ristini alla, hän kantaa sen puolestani. Hän tulisessa patsassa yöllä johdattaa, hän kotiin veripilvessä tietä osoittaa. Hän Jeesus, oi Jeesus, hän Jeesus, oi Jeesus, suo mannansa korvessakin. Nyt katselen taivaalle, jos koin tähti koittaa jo pois. Nyt kuuntelen vaaria piirin,
harput jo sois, niin virteni virittää jo voisin minäkin ja laulun uudella tavattaisin. Jeesus, kun Jeesus, oi Jeesus, mua noutamaan tullut jo on. Jumalan terve, veljet Kristuksessa. Mä olen Jouni Vuollet täältä Kalajoen Pitkäsen kylältä, opistolta noin 5 kilometriä matkaa meille. Nyt korona-aikana, kun tammikuussa emme pääse kohtaamaan toisiamme, niin lähetän terveiset näin videon välityksellä. Tammikuun alkuun tai loppupuolelle paremminkin ajoittuneet miestenpäivät ovat olleet aina kohokohta vuoden alkuun. Erityisesti miesten tapaaminen opistolla, veisaaminen ja veljien jakaessa uskostaan ja omasta elämästään näkemyksiä ovat aina olleet puhuttelevia. Nyt kun korona on estänyt meidän normaalit tapaamiset, niin seuroissa käymiset kuin seurakunnan tapahtumissa. Kirkossa käynnit ovat jääneet netin kautta katseluksi ja kuunteluksi. Toivottavasti tämä vaikea tilanne helpottuu kevään kuluessa ja päästään normaalimpiin rytmeihin. Toivotan teille kaikille hyvää kevään jatkoa ja valoisaa aikaa. Oikein siunattua iltapäivää. Toivottavasti yhteys ei pätki ja tekniikka pelaa, kaapelit ei ole irti ja äänentoisto kuuluu. Ne on tuttuja tilanteita meille kaikille varmaan, että välillä se vähän pätkii. Me tarvitaan näitä fyysisiä todellisuuksia välittämään jotain aisteillemme, näköaistille ja kuuloaistille. Ja onneksi meillä tänä päivänä on näitä mahdollisuuksia. On tämä tekniikkaa, että tämä kasvo, naama saadaan jonnekin kauemmaksi kuvan kautta. Niin kuin tuossa ensimmäisessä puheenvuorossa Teemukin totesi, että Jumala on Isä, Poika ja Pyhä Henki. Ja siellä välillä on kanssakäymistä. Se on sitä kohtaamista, jakamista, antamista, tuntemista. Niin kuin Jeesus sanoi, minä tunnen Isän, Isä tuntee minut. Ja se on sitä toimintaa näiden persoonien, elävien persoonien välillä. Ja elävä Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, ja ihmisestä tuli elävä, ja hänestä tuli elävä sielu. Ja luomisessa ihmiselle annettiin myös nämä ulkoiset ruumiilliset välineet, suu, korva, aistit, jotta aikaan saadaan tätä yhteyttä. Ja näitä välineitä on siis tarkoitus käyttää yhteydeksi, mutta me tiedämme, että ihmiset käytämme niitä myös erottamaan. Me voimme käyttää kieltä siunaamaan, mutta me käytämme kieltä myös kiroamaan. Niin kuin Jaakobin kirjeessä sanotaan, että kieli on pieni jäsen ja voi kuitenkin kerskata suurista asioista. Katso, kuinka pieni tuli ja kuinka suuren metsän se sytyttää. Ja hän toteaa tässä, että jos joku ei hairahdu puheessa, niin hän on täydellinen mies. Ja Jumala on antanut meille erityisen
lahjan yhteyden luomiseksi. Ja se on kirjoitettu teksti. Meillä on Raamattu, ikuinen ja pyhä sana, joka on annettu ihmistä varten luettavaksi fyysisesti luodussa materiaalissa. Sitä on kirjoitettu kivitauluille, pergamenttikääröille, paperisivuille ja tänä päivänä myöskin diginäytöille. Mut mennään kohtaan 2. Meillä on nämä fyysiset todellisuudet ja se pelaa, mutta silti yhteys voi pätkiä, koska se viestintätapa ei ole ymmärrettävä. Se kieli on erilainen ja se asia ei tulekaan perille. Toinen puhuu aidasta ja toinen aidan seipäästä. Ja me tarvitaan yhteinen ymmärrettävä tapa kommunikoida. Ja jotain tästä voisi kuvastaa esimerkiksi se luomisessa ja luomisen jälkeen ihmiselle annettu mahdollisuus nimittää luomakunnan eri osia. Aadam antoi eläimille nimet ja sen nimen, minkä hän antoi kullekin, niin sen nimi oli oleva. Me tarvitsemme nimiä asioille, erilaisille meidän elämän piirimme asioille, yhteisiä nimiä, niin me voimme jakaa niitä asioita ja keskustella niistä. Ja se kieli voi olla, niin kuin meillä on etnisiä kieliä useita, paljonkohan niitä kaiken kaikkiaan on, mutta sitten se voi olla myöskin puhetapa. Ja voi olla niin, että kaikesta huolimatta, vaikka me ollaan samankielisiä, niin meillä ei ole sitä yhteyttä, koska jotain puuttuu vielä. Ja mennään kohtaan, jossa Jumala loi ensimmäisen Mooseksen kirjan 2. luku ja 7. jae. Silloin Herra Jumala teki maan tomusta ihmisen ja puhalsi hänen sieraimiinsa elämän hengen. Ja niin ihmisestä tuli elävä sielu. Mitähän tämä hengen puhaltaminen tarkoittaa yhteyden kannalta? Onko jotenkin sillä tavalla, että jotta se yhteys toteutuisi myöskin sisäisesti, että se toteutuu ymmärryksellä ja sellaisella kokonaisvaltaisella tasolla, jonka kumpikin osapuoli jakaa, niin Jumala kuin ihminen tai ihminen ja ihminen. Johannes 4 sanoo, että Jumala on henki ja ne, jotka häntä rukoilevat, niiden tulee rukoilla hengessä ja totuudessa. Ja edelleen sanotaan, että me emme ole saaneet maailman henkeä, vaan sen hengen, joka on Jumalasta, että tietäisimme, mitä Jumala on meille lahjoittanut. Ymmärränkö minä, mitä kaikkea Jumala on minulle antanut? Mennään kohtaan C. Toisinaan on tilanne, että kaikki nämä kaksi edellistä on olemassa. Meillä on tekniikka, meillä on ne fyysiset raamit, meillä on yhteinen tapa viestiä. Me viestimme samassa hengessä. Mutta silti se yhteys pätkii. Missä vika? Se voi pätkiä, jos osapuolet ei ole läsnä. Meillä voi olla vaikka kuinka hieno tekniikka, mutta jos me emme käytä sitä, me emme ole siellä mukana, me ei tulla yhteyteen tai me ei tulla tarpeeksi yhteyteen, me ei välitetä tulla, me ei tulla yhtä aikaa, me ei tulla samalla tavalla. Me tarvitaan yhteisesti sovittuja raameja, yhteisiä hetkiä, säännöllisiä kohtaamisia. Ehkä myös yhteistä elämänpiiriä tai kokemuspiiriä.
Me tarvitaan jonkunlainen järjestys, jonkunlainen suostumus ja sopimus ja ennen kaikkea se tahtotila, että me ollaan paikalla silloin, kun on tarkoitus kohdata. Ja Raamatussa, jos ajatellaan, mikä voisi olla tällainen yhteisten raamien luomiseksi tehty tärkein sopimus kahden osapuolen välillä. Eikö se ole se, jota kutsutaan liitoksi? Liitto voi olla valtakuntien välillä. Me tiedämme, että avioliitto on miehen ja naisen välillä. Ja Jumala, joka meille puhuu Raamatusta, on liittojen Jumala. Hän tahtoo olla liitossa Jumalan ja ihmisten välillä, että ollaan läsnä. Mutta mennään luomiseen. Ensimmäinen Mooseksen kirjan toinen luku kertoo vaimon luomisesta. Ja mies sanoi: tämä on nyt luu minun luistani ja liha minun lihastani. Hän kutsuttakoon naiseksi, sillä hän on miehestä otettu. Sen tähden mies luopukoon isästänsä ja äidistänsä ja liittyköön vaimoonsa, ja he tulevat yhdeksi lihaksi. Ja niin me näemme tässä, että jo luomisessa puhutaan tästä erityisestä yhteydestä, kun mies ja vaimo saatettiin yhteen, jossa on se erityinen yhteys, avioliitto, yhteinen tahtotila, vakuutus ja sopimus. Ja siihen sitoudutaan, että olemme läsnä toinen toisillemme, niin että se yhteys on olemassa, kun me olemme sopimuksen mukaisesti siinä olemassa toinen toisillemme. Ja näin miesten päivillä voikin kysyä sitten aina omalta kohdaltani, että millä tavalla minä olen läsnä vaimolleni, lapsilleni, ystävilleni, sisarusten kanssa tai omiin vanhempiini. Minkälaisia raameja, hetkiä meillä on siihen läsnäoloon? Koska onhan se niinkin, että vaikka minä olisinkin paikalla, paikan päällä, niin minä en välttämättä ole läsnä. Siihen pitäisi olla vielä niin kuin enemmän, että on niin kuin kuulolla. Ja haluaa olla kuulolla. Ja haluaa kuulla, mitä toisella on sanottavaa. Ja tässä voi kysyä, minkälaisissa elämänpiireissä me liikumme. Ja luomista, kun ajattelemme, niin heti näiden kaikkien jälkeen ihmiselle annettiin käsky juuri sen kodin hoitamiseksi. Heidän kotinsa oli paratiisi. Se oli, kuulkaas, paras mahdollinen koti, mikä ihmisellä voi olla. Tälle perheelle, tälle avioliitolle. Ja heille sanottiin, että hoitakaa sitä kotia. Koska se koti on yhteisen elämän keskus, se on tärkeä yhteyden keskus, se koti. Se on yhteyttä varten siinä perheessä, se koti. Näin miehelle ja vaimolle luotiin keskinäinen erityisyhteys, johon heille luotiin erityisvälineet sen kaiken eteenpäin jatkamiseksi, mitä Jumala oli antanut. Jumala aloitti pelastussuunnitelmansa myös Israelin kansan kohdalla kodista, jossa oli Abraham ja Saara. Se on se paikka, jossa tulisi toteutua läsnäolo. Se tulisi olla turvallinen tila, paikka, jossa uusi elämä mahdollistuu, uusi elämä kasvaa. Ja me näemme, kun Jumala teki liiton Israelin kansan kohdalla, hän määräsi myöskin, että tulkaa, olkaa läsnä hänen edessään. Oli ne Jumalan palvelustavat, on säännölliset kohtaamiset, jotta nämä osapuoliset, ihminen ja Jumala, olisivat läsnä yhdessä paikan päällä. Ja näitä erityisiä kohtaamisia
ovat tietysti viikoittainen lepopäivä. Se yhteys pitäisi olla levon hetki. Se on lepopäivä. Kerran viikossa vähintään. Ja on vielä erityisiä erilaisia juhlahetkiä. Onko meidän yhteytemme juhlaa, niin kuin Jumala sanoo sanassaan Israelille, meidän, sinun ja minun yhteydenpidot tulisivat olla juhla-aikoja. Ne ovat lepoa, ne ovat juhlaa, ne ovat iloa, ne ovat rauhaa. Sellaista yhteyttä Jumala tahtoo. Ja Jumala antoi Jerusalemin kaupungin erityisesti tällaiseksi kohtaamisen paikaksi. Ja me voimme kysyä, niin kuin äsken tuossa oli, että kuinka me tulemme Herramme eteen sanan äärelle, Jumalan palveluksiin, rukouksiin, josta Jeesus sanoi, että voit rukoilla milloin vain, missä vain, kun rukoilet hengessä ja totuudessa, sillä sellaisia rukoilijoita Jumala haluaa. Ja jos ajattelemme kotia, kodissa kuinka usein me aterioimme toinen toisten perheemme kanssa, no juuri sitä ateriahetkeä Jumalakin haluaa tarjota meille. Hän tahtoo olla ateriayhteydessä. Se on myöskin eräs, yksi tärkeä yhteyden paikka, että me syömme yhdessä. Ja mitä hän varten se ajattelee, että seurakunnassa on ehtoollinen? Mitä se kertoo Jumalasta? Että hän tahtoo olla myös meidän kanssa ateriayhteydessä. Katsotaan, mitä tapahtui, kun Jumala solmi uuden liiton. Sana tuli lihaksi. Sana tuli lihaksi. Ja asui meidän keskellämme. Ja me katselimme hänen kirkkauttansa. Sen kaltaista kirkkautta, kuin ainokaisella pojalla on isältä. Ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Ja kun tämä uusi liitto syntyi kohta pian, annettiin lisää sanoja, kun opetuslapsille annettiin helluntaina uudet kielet, niin että tämä kommunikaatiopiiri saisi levitä yhä laajemmalle ja alkaen Jerusalemista aina maan ääriin. Henki lahjoitettiin yhä useammalle, kaikista kansoista. Lähdettiin eri alueille, sillä yhteys ei ole vain sitä, että minä saan jotain itselleni, vaan yhteys on myös sitä, että minä jaan jotain eteenpäin. Jaan sitä, mitä minä olen saanut. Ja evankeliumi on myös kutsu yhteyteen, joka on mahdollista Jumalan antamin keinoin. Se on kutsu liittoon, johon tahdotaan sitoutua, jossa tahdotaan olla läsnä. Liittoon, joka tuottaa uutta elämää, koska se on ainoa liitto, joka sisältää kaikki mahdollisuudet synnyttää uutta elämää. Ihmisen sisällä, sydämessä, seurakunnassa ja maailmassa. Näin sanoo Jumala, Herra, joka on luonut taivaan ja levittänyt sen, joka on tehnyt maan laveuden ja mitä siinä kasvaa, antanut henkäyksensä kansalle, joka siinä on, ja hengen niille, jotka siellä vaeltavat. Minä, Herra, olen vanhurskaudessa kutsunut sinut. Olen tarttunut sinun käteesi, varjellut sinut ja pannut sinut kansoille liitoksi, pakanoille valkeudeksi, avaamaan sokeat silmät, päästämään sidotut vankeudesta, pimeydessä istuvat vankihuoneesta. Sillä elämä, se on yhteyttä, se on aineenvaihduntaa, energian virtaa, kanssakäymistä, kohtaamista, jakamista, antamista, tuntemista, kasvua, toimintaa, voimaa, tasapainoa, rauhaa, moninaisuutta, rikkautta, yhteyttä, jossa vastaanotetaan ja annetaan loputtomasti. Tätä kaikkea Jumala loi
Tätä kaikkia hän tahtoo antaa. Hänellä on siihen välineet. Jeesuksessa, Kristuksessa. Jeesus sanoi, minä olen ylösnousemus ja elämä, joka elää minussa, elää iankaikkisesti. Terve mieheen. Nämä terveiset tulevat sinulle Oulusta. Olen Niilo Karjalainen, tämmöinen 74-vuotias eläkeläinen. Hengellisen herätyksen koin 80-luvun alkupuolella, siis noin 40 vuotta sitten. Heti alusta hengelliseksi kodikseni ohjautui uusi heräys. Se tapahtui Pekka Siljanderin kautta, joka osoitteli minut semmoiselle tielle, tai siis semmoiseen järjestöön, jossa on sitten koko ikäni tämän hengellisen puolen saanut palvella erilaisissa tehtävissä tämän koronapandemian takia. Meille annetaan neuvoja ihan syystäkin pysytellä erillään suurista kokouksista ja varoa kaikella tavalla virusta, koska se voi koitua meille vaikeaksi sairaudeksi ja jopa kuolemaksi. On ihan syytä varoa, totella noita ohjeita ja toimia niiden mukaan. Kun Jeesus vaelsi täällä maan päällä, hänkin neuvoi omiaan vaarallisesta, vakavasta asiasta. Siitä Pietari kirjoittaa, teidän vastustajanne saatana kulkee ympärinsä kuin ärjyvä leijona ja etsii kenet voisi niellä. Vastustakaa häntä uskossa lujina. Tämä vihollinen, josta Pietari kirjoittaa, on vielä vaarallisempi kuin se, jota me nyt täällä väistelemme. Kun ne, jotka meitä neuvovat, ne neuvovat sen tähden, että välttyisimme kuolemalta tuon viruksen kautta. Ja Jeesus neuvoo Pietarin kautta tässä, että välttyisimme siltä pahalta, mikä meitä voi kohdata kuoleman jälkeen, iankaikkiselta kadotukselta. Se on vielä tärkeämpää kuin selviytyminen hengissä jonkun viruksen jäljiltä. Pietari kirjoittaa, että voimme uskolla vastustaa tätä hengellisesti vaarallista opusta. Ja siksi meidän on huolehdittava uskosta. Nyt kun on tämmöinen poikkeuksellinen aika, niin se vaatii poikkeuksellisia tapojakin. Helposti jäämme yksin ja sanotaan, että yksi puu ei pala tulessa. No, onneksi meillä on näitä tämän ajan välineitä, joilla voimme yhteyttä pitää. Tämänkin videon tarkoitus on jonkunlainen yhteys. Sitten on puhelimet, on netti. Ja yksi semmoinen hyvä tapa, jonka ainakin minä olen hyväksi kokenut, on tuommoiset Skype-rukouskokoukset. Kerran viikossa miesjoukolla kokoonnumme rukoilemaan tärkeiden asioiden puolesta ja niiden asioiden puolesta nyt Jumala meidän rukoiltavaksemme kulloinkin antaa. Se pitää yhteyttä ja ruokkii samalla myöskin uskoa. Toivon, että sinäkin löydät jonkun hyvän tavan, millä ruokit uskoasi niin, että se ei pääse tänä vaikeana aikana sammumaan. Jumala sinun elämääsi siunatkoon. Jää Jumalan rauha.
Oikein paljon kiitoksia meidän etätervehdysvideoiden tuojat Jouni Vuollet ja Niilo Karjalainen sekä täältä paikan päältä Mika Pouke. Seuraavaksi me laulamme yhden matkalaulun, 187, Oi Herra Suuri. Ja tämän matkalaulun jälkeen sitten Jukka Paanasen puheenvuoro täältä puhujapöntöstä ja Jukan jälkeen sitten saamme vielä kuulla Martti Peräahon tervehdysvideo. Nyt siis matkalaulu 187, Kauko ja kaipuu, olkaa hyvä. Y-ka ja y-ka-ko. Oi Herra suuri, luoja maan ja taivaan, alussa kaiken sanallasi loi. Ei kukaan toinen tällaista saa aikaan, alati luotujasi auttaa voit. Nyt sydämestä Herra ylistää, hän suuri on, hän suuri on. Sydämestä Herra ylistää, hän suuri on, hän suuri on. Kun katse nostan ylös, siellä huomaan nuo kirkkaat tähdet, kuun ja auringon. Loit maailmaan ne valkeutta tuomaan, tekosi kaikki hyvin tehty on. Nyt sydämestä Herra ylistää, hän suuri on, hän suuri on. Nyt sydämestä Herra ylistää, hän suuri on, hän suuri on. Sydämestä Herra ylistään, hän suuri on, hän suuri on. Nyt sydämestä Herra ylistään, hän suuri on, hän suuri on. Ei myrsky estä meitä luottamasta, voimaasi vielä paljon suurempaa. Loit myrskynkin ja tahdostasi vastaan, voi rauha täyttää levottoman maan. Nyt sydämestä Herra ylistään, hän suuri on, hän suuri on. Nyt sydämestä Herra ylistään, hän suuri on, hän suuri on. Hän suuri on, hän suuri on. Nyt sydämestä Herra ylistää. Hän suuri on, hän suuri on. Kun Jeesus saapuu päivä silloin koittaa, minäkin taivaan kotiin muuttaa. On tuskat pois, yön varjot valo voittaa, ei kuolemaa pois, haihtuu murheet maan. Nyt sydämestä Herra ylistää, hän suuri on, hän suuri on. Nyt sydämestä Herra ylistää, hän suuri on, hän suuri on. Jumalan rauhalla haluan tervehtiä teitä kaikki
täällä läsnäolijat ja myös siellä etäyhteyden päässä olijat. On valtavan hienoa, että vaikka elämme tätä koronapandemian aikaa, niin saamme kuitenkin olla näin toinen toistemme kanssa yhteydessä. Tosiaan minä olen Jukka Paananen ja tulen tuosta läheltä naapurikaupungista Kokkolasta. Kun Niko minulle soitteli tai laittoi itse asiassa sähköpostia ja kysyi tänne miestenpäiville puhumaan ja siinä tuli sitten tämä teema, pätkiikö yhteys, niin minulla rupesi sitten siellä arjen tuoksinassa ja vauhdissakin soimaan päässä eräs kohta Raamatusta ja se puhuu yhteydestä ja sitten se syventyi ja syventyi se kohta ja sitten se päätyi siihen, että otin Raamatun esille ja katsoin, että mistä se kohta on ja se on itse asiassa se kohta, mistä ajattelin puhua tämän yhteyden teeman ympäriltä tänään teidän kanssanne ja jakaa tämän Jumalan sanan kohdan ja se kohta, mikä minulla päässä niin kuin ensimmäisenä rupesi soimaan, oli tämä, että meillä on yhteys toisiimme. Meillä on yhteys toisiimme. Ja sitten, no nyt varmasti jo moni ymmärtää ja muistaa, että se tulee ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä. Se on siellä 7. jakeessa. Mutta ajattelin lukea kuitenkin jakeesta 3 jakeeseen 7 tähän alkuun. Sanat kuuluvat Jeesuksen nimeen. Minkä olemme nähneet ja kuulleet, sen me myös teille julistamme, jotta teilläkin olisi yhteys meihin. Meillä on yhteys Isään ja hänen poikaansa Jeesukseen, Kristukseen. Tämän me kirjoitamme, jotta ilomme tulisi täydelliseksi. Tämä on se sanoma, jonka olemme häneltä kuulleet ja jonka julistamme teille. Jumala on valo, hänessä ei ole pimeyden häivää. Jos sanomme elävämme häneen yhteydessään, mutta vaellamme pimeässä, me valehtelemme, emmekä seuraa totuutta. Mutta jos me vaellamme valossa, niin kuin hän itse on valossa, meillä on yhteys toisiimme ja Jeesuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Aamen. Todella niin kuin tässä on tullut jo edellisissä puheissa hyvin ilmi, niin tämä yhteyden teema on todella ajankohtainen ja johtuu erityisesti tästä meidän ajastamme, mutta sitten otan vielä tämmöisen yhden ilmiön, eli tavallaan meidän ajassamme myös nämä jännitteet, erilaiset jännitteet, mitkä nyt ehkä meille kaikista eniten nyt viimeisen parin viikon aikana nämä Amerikan tapahtumat ovat muistuttaneet, että kuinka nopeasti voi tapahtua isoja asioita, kun yhteys ihmisten välillä särkyy ja muuttuu ja se saa hurjia ilmenemismuotoja. Mutta mä uskon, että meille kaikista terveellisintä olisi tänäänkin vaan pysyä ehkä siinä ihan oman sydämen tutkimisessa. Se nimittäin monta kertaa me katsomme asioita kyllä ja näemme muualla niitä asioita, että mitkä vaatisivat ehkä korjausta, mutta jää se oma tontti hoitamatta. Ja siksi ajattelin, että tämä Jumalan sanan kohta johtaa meidät juuri tähän kysymykseen. Ja huomasin, että Mika käytti tuossa edellä näitä kahta ensimmäistä jaetta täysin tietämättä tästä. Tämä oli uskomaton, kun Mika siterasi tätä ykköstä ja kakkosta, ja mä olin sitten valinnut että kolmosesta eteenpäin. Eli olemme aivan valtavan suuren ja keskeisen kristillisen sanoman äärellä. Johannes tässä kertoo siitä, mitä hän on nähnyt ja mitä hän on oppinut ja mitä hän on käsin kosketellut, eli Jeesuksesta, Kristuksesta. Näissä muutamassa jakeessa mainitaan 4 kertaa tämä sana yhteys. Se tulee jakeessa 3 2 kertaa, jakeessa 6 1 kerran ja jakeessa 7 1 kerran. Eli tämä yhteys on tässä
näissä muutamassa viidessä jakeessa erittäin tärkeä sana. Ja kun Johannes aloittaa tämän kohdan, hän sanoo, että me julistamme sen sanoman, minkä olemme kuulleet ja nähneet, jotta teilläkin olisi yhteys meihin. Siis Johannes haluaa, että kaikki pääsisivät tähän yhteyteen. Ja sitten hän sanoo nämä tärkeät sanat. Meillä on yhteys isään ja hänen poikaansa Jeesukseen Kristukseen. Tämä on se maailman tärkein asia, minkä Jumala haluaa aina meille tuoda esille, eli että meillä olisi yhteys siihen, mikä ainoastaan tuo sydämemme rauhan ja toivon. Niin kuin katekismuksesta muistamme, että ihmisen tärkein asia on vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen tunteminen ja Jumalan lapseksi pääseminen. Kun ihmiset irtautuvat siis olemuksensa juuresta, eli Jumalasta, elämä muuttuu tyhjäksi ja tarkoituksettomaksi. Ja mä uskon, että tässä on juuri se yksi tämän päivän pahoinvoinnin perussyy. Ihmiset kaipaavat, ihmiset etsivät, mutta he eivät ymmärrä, että se todellinen elämä ja kaikki, mitä siihen kuuluu, niin se löytyy vain elävästä yhteydestä taivaalliseen isään ja hänen poikaansa Jeesukseen Kristukseen. Eli ilman Jumalaa elämä on tyhjää ja ilman päämäärää. Joku on sanonut, että niin kuin vedestä nostettu kala, jokainen meistä on varmasti ollut ongella tai verkolla sen verran, että kun vedestä nostettu kalo, sehän haukkoo hädissään henkeä, yrittää hengittää, mutta ei onnistu. Niin ihan samalla lailla ihminen ilman Jumalaa yrittää hengittää tätä ilmaa, mutta se ei onnistu, koska se yhteys Jumalaan puuttuu. Eli tämä on minusta hyvä vertauskuva. Mutta silloin kun Kristusta julistetaan, mitä Johannes tässä haluaa meillekin julistaa, silloin syntyy se yhteys, joka tuo meille elämän ja tuo meille tulevaisuuden. Ja tähän myös Mika viittasi, kun hän puhui tästä luomistyöstä ja luomistyön alkuperäisestä tarkoituksesta, niin sehän oli juuri se yhteys, ja Mika hienosti toi esille näitä yhteyden eri ilmenemismuotoja, miten Jumala haluaisi sitä yhteyttä ylläpitää. Minua erityisesti puhutteli tämä kodin merkitys ja se, että miten tärkeää on se, että kotona meillä olisi yhteys toistemme kanssa ja kuinka tärkeää sen huolehtiminen on. Kristillisessä uskossa ihmisen yhteyttä Jumalaan on kuvattu sanalla usko. Tämä on varmasti meille tuttu asia. Ja yhteyttä toisiin ihmisiin sanalla rakkaus. Ja kun me ajattelemme tätä maailmaa ja meidän elämäämme, niin me huomaamme, että ne ovat erottamattomat asiat, ja ne on kristillisessä uskossa aina erottamattomat asiat, ja niin kuin tässä Johanneksen kirjeessä erityisesti, eli usko Kristukseen, ja mitä siitä seuraa? Siitä seuraa rakkaus, tai tulisi seurata rakkaus. Mutta on tärkeää ymmärtää, että se rakkaus on sitä uskon hedelmää. Rakkaus ei ole sitä, että me rakastamme tai yritämme rakastaa ja Jumala sitten meidät hyväksyy, vaan koska Jumala on ensin rakastanut meitä, niin vain sen perusteella mekin voimme rakastaa toisiamme. Ja tämä on aina valtavan tärkeää, että me ymmärrämme, että Kristus, Jumala itse, on aina se liikkeelle panija, se joka on tullut. Ja nyt kun elämme tavallaan, tai joulun aikahan taisi loppua, eikö se nuutinpäivä ollut nyt tällä viikolla, miten se oli? Niin sehän muistuttaa, tämä joulun ydinsanoma on siinä, että Jumala tuli ihmiseksi, Jumala tuli Kristuksessa ihmiseksi, tuli pelastamaan meidät, tuli tuomaan sen yhteyden, joka on ikuista yhteyttä, kun pysymme hänen yhteydessään.
Siis suurin ongelmamme meillä on se yhteyden puute. Mutta ehkä kun ajattelemme nyt omaa aikaamme, niin me emme ehkä nimeä sitä enää sillä lailla, kuin se pitäisi nimetä. Ja monta kertaa sen yhteyden puutteen takanahan on synti. Se on meissä asuva perisynti ja sen eri ilmenemismuodot. Sehän on se, joka rikkoo välit kotona, joka rikkoo välit yhteiskunnassa, joka rikkoo välit maailmassa. Ja nyt kun katsomme, minulla on täällä katekismus, niin Martti Luther sanoi hyvin, syntiä on se, mikä erottaa minut Jumalasta ja lähimmäisestä. Huomatteko? Mikä on se yhteyden este? Se on synti. Se erottaa minut Jumalasta ja lähimmäisestä. Eli kysymys on jälleen siitä, että on selvästi joku, joka tekee sen yhteyden, tai on sen yhteyden esteenä. Mutta niin kuin sanoin alussa, niin meidän ei tarvitse lähteä hakemaan sitä Amerikan presidentistä sitä ongelmaa, vaan meille riittää, että me katsomme tänään itseämme. Omia motiiveja, omaa ajattelua, mikä on meissä, mikä estää meidän yhteyttä johonkin toiseen ihmiseen. Tänä päivänä puhutaan näistä kuplista. Se on erittäin hyvä sana, se kupla. Eli me voimme muodostaa semmoisia samanlaisten ajatusten kuplia. Ja mitä enempiä syvemmälle me niihin mennään, niin meillä helposti käy niin, että se tosiaan se yhteys toisiin katoaa ja tulee entistä vaikeammaksi. Mutta pohjimmainen syy, niin kuin tässä sanoin, niin se syy on se meissä asuva perisynti, joka tekee sen yhteyden monta kertaa haasteelliseksi. Ja niin kuin katekismus sanoo, että synti erottaa ihmisistä ja tuo hänelle kärsimystä. Siten se levittää turmelusta ja onnettomuutta yhteiselämään. Eli kuinka ajankohtaisia on ihan nämä katekismuksen sanat, eli kun puhumme yhteydestä ja mistä se yhteyden puute johtuu. Ensimmäisessä puheenvuorossa oli hyvin esillä tämä Jeesuksen rukous, kun Jeesus rukoili sitä, että hänen omaansa olisivat yhtä. Ja ajattelen niin, että tämä on aina meille myös, joka aika meille kristityille, erittäin ajankohtainen kysymys viipyä tämän Jeesuksen rukouksen äärelle ja kysyä, että miten minun elämässäni, miten olen noudattanut sitä Jeesuksen toivetta, mitä hän rukoilee, että hänen omaansa olisivat yhtä. Minulla tuli tämä tavallaan mieleen, voin sanoa, että nyt vähän menee tästä aiheesta sivuun, mutta kun luin Kotimaa 24, että ensi kesäksi suunnitellaan 4 ison järjestön tai herätysliikkeen kesäjuhlia samaan aikaan, samalle viikonlopulle, niin mä silloin rupesin miettimään, että varsinkin kun on tämä koronapandemia ollut Suomessa, niin mä ajattelin, että eikö tosiaan voisi sen verran yhteistyötä tehdä, että ne voisi laittaa vaikka eri viikonlopuille nämä juhlat. Koska pelkästään mä tiedän sen, että on valtavan paljon ihmisiä, jotka haluavat kuunnella, riippumatta kuka se lähettävä tai järjestävä taho on, niin haluavat kuunnella hengellistä ohjelmaa. Tuli se nyt sitten kansanlähetyspäiviltä tai herättäjän päiviltä tai evankeliumin juhlilta. Mutta jotenkin, että kaikki saatiin samaan viikonloppuun. Ja tämmöinen koronapandemia meillä takana. Silloin mä ajattelin, että kyllä tässä ehkä tätä yhteyttä pitäisi enempi rakentaa, että olisi mahdollista enempi pitää evankeliumia esille ja tasaisemmin. Mutta tämä on ehkä käytännön syistä johtuva asia, mutta olen edelleen sitä mieltä, että me tarvitsisimme kristittyjen kesken paljon enemmän yhteyden rakentamista kuin sitä että etsimme sitä, että mikä meitä erottaa. Ja me ymmärrämme ja tiedämme, että itsessämme ja maailmassa olevan synnin tähden sen täydellisen yhteyden
löytyminen ei ole tässä ajassa mahdollista. Se on vasta sitten mahdollista iankaikkisessa elämässä. Mutta sitten Johannes jatkaa, että kun Johannes sanoo, että jos sanomme elävämme hänen yhteydessä, mutta vaellamme pimeässä, me valehtelemme, emmekä seuraa totuutta. Siis tämä on vakava sana. Jos sanomme elävämme hänen yhteydessään, mutta vaellamme pimeässä, me valehtelemme, emmekä seuraa totuutta. Mehän tiedämme sen, että tämä Johanneksen kirjahan on suunnattu tiettyjä harhaoppeja vastaan. Erityisesti gnostilaisuus tuohon aikana oli se, mitä varten Johannes asioita laittoi ylös. Tässähän on tämä vastaväittämä, jos sanomme, eli se on selvästi vastaus. Eli siihen aikaan seurakunnissa liikkui opetusta. Siis tämmöisestä, että voi elää Jumalan yhteydessä, mutta elämä todistaa toista. Se on aina yhtä ajankohtainen. Eli Johannes haluaa muistuttaa meille tässäkin nyt, että on valhe, jos me sanomme elävämme Jumalan yhteydessä, mutta elämme pimeässä, eli rakkaudettomasti, tuntematta ja tunnustamatta syntejämme. Eli se on niin kuin mahdoton, se on epätosi lause, että mä olen Jumalan yhteydessä, mutta mulla ei ole itse tuntemusta itsestäni ja niistä omista heikkouksistani ja itsessä asuvasta perisynnistä ja mitä se minun elämässäni joka päivä aiheuttaa. Ei vain et hetkittäin, vaan kristityn itse tuntemus pitäisi olla niin, että hän ymmärtäisi, että hän tarvitsee aina Jumalan armoa ja anteeksi antamusta. Ja siitä lähtee aina se päivittäinen elämä Jumalan armon yhteydessä. Ja siksi me laulamme tässä tutussa kauniissa aamuvirressä, joka aamu on armo uus, miksi huolta siis kantaa. Eli se on sitä valossa vaeltamista, ja se valossa vaeltaminen ei voi olla ilman sitä, että Jumalan sana saisi olla meitä lähellä. Koska Jumalan sana on se valo, joka näyttää meille tietä, mutta tavallaan Jumalan sanasta tulee meille myös ymmärrys Jumalan tahdosta ja sitä kautta myös Jumalan käskyistä. Ja se johtaa aina, tai tulisi johtaa meidät sille paikalle, johon se johti myös kerran tämän tutun henkilön, josta Jeesus kertoo Luukkaan evankeliumissa luvussa 18. Meillä on tuttu kertomus fariseuksesta ja publikaanista Luukkaan evankeliumissa, kun he molemmat olivat temppelissä. Ja fariseus, niin kuin muistatte, hän kehui, kuinka hyvin hän on onnistunut elämässään. Ja sitten hän vielä kiitti Jumalaa, että hän ei ole niin kuin muut ihmiset, rosvot, huijarit, huorintekijät tai vaikkapa tuo publikaani. Mutta publikaani seisoi taaempana. Hän ei tohtinut edes kohottaa katsettaan taivasta kohti, vaan löi rintaansa ja sanoi, Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Ja Jeesus sanoi, minä sanon teille, hän lähti kotiinsa vanhurskaana, tuo toinen ei. Eli kun Jumalan sana tulee meitä kohti, oli se sitten missä muodossa tahansa, niin Jumalan sanan tehtävä on se, että se aina puhuu meille. Se näyttää meidän elämälle suuntaa. Ja Jumalan sanaan kuuluu sekä laki, että evankeliumi, laki, joka näyttää juuri sen Jumalan tahdon, ja evankeliumi, joka kertoo meille, että kaikki syntimme on sovitettu. Kristus on kärsinyt meidän syntiemme rangaistuksen. Siksi se valossa vaeltaminen, mihin Johannes tässä nyt, tai mistä Johannes puhuu, niin se on juuri sitä, että se Jumalan sana saa olla elävänä meitä lähellä, meidän arjessa, meidän perheessä, siellä missä liikumme. Ja vaikka elämme tätä erikoista aikaa, niin
niin oikeastaan sanon, että tämä aikakin tavallaan on monella lailla myös luonut uutta. Ja kun ajattelen ihan pelkästään tätäkin hetkeä nyt tässä, niin miten tämä tekniikka mahdollistaa sen, että tätäkin hetkeä voi katsoa vaikka mistä päin tahansa maailmaa ja olla näin Jumalan sanan kanssa tekemisessä. Eli näemme myös paljon hyviä puolia. Mutta sitten menen siihen, mistä oikeastaan tämä minun tekstini lähti liikkeelle, eli mikä ekana minulla tuli mieleeni silloin, kun sain sen kutsun Nikolta, mikä minun päässäni rupesi niin kuin soimaan tai pyörimään, eli jakeeseen 7. Mutta jos me vaellamme valossa, niin kuin hän itse on valossa, meillä on yhteys toisiimme ja Jeesuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Erityisesti minulla tosiaan mietin paljon tuota, että meillä on yhteys toisiimme. Siis että kun me vaellamme valossa, kun Jumalan sana saa näyttää meille tietä ja suuntaa ja näyttää myös ne asiat, mitkä meidän elämässä, missä on tehty väärin, on tehty syntiä, niin se on kuitenkin sitä Jumalan tahdon valossa vaeltamista. Ja se tuo sitten sen yhteyden. Eli kun olemme rehellisiä Jumalan edessä, niin siitä syntyy myös yhteys sitten toisten ihmisten kanssa. Ja varmasti me voimme ajatella, en tiedä, en ole niin kaikkia kommentaareja katsonut tästäkään kohdasta, mutta kun ajattelemme sen, että kun ihminen näkee itsensä oikein, kun ihminen on oikeassa tilassa suhteessa Jumalaan, hän ymmärtää niin kuin oikein, että hän on armoa tarvitseva ihminen. Hän näkee myös lähimmäisen silloin oikeassa tasossa. Hän ei näe lähimmäistä niin, että voi sinä raukka, niin kuin näki se fariseus siellä temppelissä, vaan hän näkee, että tämä on lähimmäinen, jonka Jumala on luonut, jonka Kristus on lunastanut. Ja tämä antaa meille aina myös semmoisen terveellisen näkökyvyn ja nöyryyden, kun mietimme suhdetta toisiimme. Ja oli ne suhteet sitten perheessä, kristillisessä seurakunnassa tai missä tahansa, missä ihmisten kanssa olemme tekemisissä, niin aina yhtä tärkeä asia. Mutta tässä lopussa on se ihana evankeliumi, mistä oikeastaan teksti lähti liikkeelle, kun Johannes sanoi, että meillä on yhteys isään ja hänen poikaansa Jeesukseen, Kristukseen. Ja Johanneshan jatkoi, että tämän me kirjoitamme, jotta ilomme tulisi täydelliseksi. Niin se ilo tulee tänäänkin täydelliseksi, kun me saamme kuulla, että vaikka monta kertaa itse emme onnistu tässä yhteydenpidossa, johtuen siitä, että olemme rikkoneet Jumalaa ja lähimmäistä vastaan ajatuksin, sanoin ja töin, niin meillä on kuitenkin aina se evankeliumin toivo ja ilo ja Jeesuksen veri. Ja siksi tämä kohta loppuu näihin sanoihin, jotka ovat tuttuja meille Jumalan palveluksista synninpäästön yhteydessä. Mutta jos me vaellamme valossa niin kuin hän itse on valossa, meillä on yhteys toisiimme ja Jeesuksen, hänen poikansa veri, puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Eli Jeesuksen veri puhdistaa tänäänkin ja me saamme tänään iloita siitä, että saamme elää Jumalan pojan suojissa, hänen verensä turvissa. Ja tämä evankeliumin ilo ja toivo saa synnyttää myös meidän välillemme sitä Jumalan pyhän hengen synnyttämää yhteyttä. Ja siksi me saamme tänäänkin tässä hetkessä jäädä uskomaan kaikki syntimme anteeksi Jeesuksen pyhässä nimessä ja hänen kalliissa sovintoveressään ilon, rauhaan ja vapauteen asti. Jumala on hyvä, me saamme rakastaa
häntä ja palvella toisiamme Jumalan pyhän hengen voimassa. Ja siitä me saamme tänään iloita, ihan niin kuin Johannes kirjoitti, että meidän ilomme tulisi täydelliseksi. Aamen. Jumalan terve, arvoisat miehet. Olen Martti Peräaho. Syntyisin Nivalassa, mutta elämäntyöni tehnyt Etelä-Pohjanmaalla. Nykyisin asun eläkeläisenä Seinäjoella, mutta suurimman osan vuodesta vietän vaimoni kanssa Nivalassa synnyinkodissani, jossa riittää puuhastelua varsinkin kesällä puutarhassa ja rakennusten ylläpidossa. Minulle tämä korona-aika ei ole ollut erityisen vaikeaa, sillä olemme pitäneet yhteyttä lastemme perheisiin lähes normaalisti. Joskus olemme vuorotelleet vain sillä tavalla, että kaikki eivät ole olleet yhtä aikaa. Olen hyvin kiitollinen siitä, että itse ja koko perhepiirimme on säilynyt koronatartunnalta. Kukaan ei ole sairastunut. Tänä karanteeniaikana, koronaviruksen aikana, olemme toki vältelleet yhteisiä suuria tapahtumia. Emme ole käyneet juuri missään, vain elokuun alussa pidimme Nivalassa seurat, joihin oli mukava saada ystäviä noin 50 eri puolilta Suomea. Kaikki meni hyvin ja noudatimme kohtuullista turvallisuutta. Kukaan ei saanut tartuntaa. Tämä korona-aika on tuonut esille sen tärkeyden, miten esimerkiksi miesten ringin yhteiset kirjeet ovat entistä merkittävämpiä. Samoin lähettäjälehden ilmestyminen kuukausittain. Itse olen saanut hengellistä hoitoa viikoittain, kun olemme pienenä ryhmänä kokoontuneet Skypen kautta rukouspiiriin. Tässä rukouspiirissä rukoilemme lähetystyön puolesta ja uuseräyksen kotimaan työn puolesta sekä opiston puolesta. Rukoilemme myös omien asioidemme puolesta. Tällä tavalla olen saanut hengellistä hoitoa. Toivonkin ja suosittelisinkin, että jokainen teistä löytäisi oman pienen tai isomman ryhmän, jossa voisitte keskustella ja rukoilla. Tärkeää on todella yhteyden pitäminen. Minulle se on onnistunut parhaiten säännöllisesti lastemme perheiden parissa, mutta seurakunnan yhteys toki on jäänyt hyvin ohueksi, mutta en koe kuitenkaan jääneeni yksin. Toki olen kaivannut miesten päiviä niin siellä opistolla kuin Heinäkalliollakin. Olen ollut mukana näiden päivien suunnittelussa ja toteutuksessakin, mutta enimmäkseen vain mukana olijana. Päivien aikana olen saanut aina tutustua uusiin miehiin ja oppia tuntemaan heitä. Keskinäiset keskustelut ja kuulumisten vaihtamiset ovat olleet minulle tärkeitä. Nyt ne ovat jääneet vähin, mutta haluan tällä videolla tervehtiä kuitenkin teitä kaikkia miehiä ja toivottaa teille miehet ja teidän läheisillenne oikein hyvää Jumalan siunaamaa uutta vuotta. Pidetään yhteyttä niin paljon kuin se on mahdollista. Minua puhutteli, kun avasin tämän vuoden päivän tunnussanan, uuden vuoden päivän kohdalle on merkitty päivän virreksi, virsikirjan virsi 600.
ja sen ensimmäinen säkeistö, jolla haluan teitä tervehtiä ja rohkaista. Tämä ensimmäinen säkeistö kuuluu näin. Hyvyyden voiman ihmeelliseen suojaan olemme kaikki hiljaa kätketyt. Me saamme luottaa uskolliseen luojaan, yhdessä käydä uuteen aikaan nyt. Jääkää veljet Jumalan rauhaan. Oikein lämmin kiitos Jukka ja Martti. Näiden ensimmäisten seurojen loppuun laulamme matkalaulun 172 Ristin luokse sallithan. Ja sen jälkeen sitten jokainen joutuu nyt valitettavasti siellä omassa kodissaan kahvit keittämään. Jos olisin silloin tammikuussa miestenpäivillä tiennyt, että seuraavana vuonna on näin, niin olisi ilman muuta nauhoittanut sitä miestenpäivän kahvihetken pulinaa ja hälinää taustaääneksi teille sinne kotiin, mutta se nyt jäi valitettavasti tekemättä, niinpä joudutte nyt sitten siellä omassa rauhassani kahvit juomaan. Mutta sitten kello 16 jatkamme sitten Pätkiikö yhteys Raamattu -opetuksella, ja siinä on myös tervehdyspuheenvuoroja, musiikkia ja Pekka Siljanderin Raamattu -opetus. Ja se on tosiaan, löytyy siitä toisen linkin takaa sitten sieltä opiston YouTube-kanavalta. Kiitos, että olette seuranneet näitä ensimmäisiä seuroja. Pikalaskun mukaan siellä varmaan semmoinen noin satakunta ihmistä on siellä linkkien päässä ollut. Ja toki nämä seurat jonkin aikaa ovat sitten tallenteena siellä opiston YouTube-kanavalla, että voitte vielä muutaman viikon sisällä käydä ne uudelleenkin seuraamassa. Nyt siis lauletaan matkalaulusta 72 ja sitten kello 4 palaamme taas tänne lähetykseen. Kiitos kaikille tähän astisesta. Ristin luokse sallithan jäädä Jeesus aina. Sinä kuormat uupuvan, eivät enää paina. Kiitämme riemuiten ristin sanomasta. Rauhan maahan kuljemme tätä maailmasta. Ristin luona rakkaus syyllisyyden voittaa. Ristin luona ahdistus väistyy aamu koittaa. Kiitämme riemuiten ristin sanomasta. Rauhan maahan kuljemme täältä maailmasta. Ristin luona karitsa armon minut sulje, täytä minut rauhalla, rinnallani kulje. Kiitämme riemuiten ristin sanomasta, rauhan maahan kuljemme.
valvon, kiitän, kunnes lauluun enkelten kiitokseni.